Edellinen ottelu Loiskeella päättyi tappioon Nokian Pallo seuraa vastaan 2-3 ja pistää suon päälle ottaa takaisin Hannulalle. Pallo menee Henri Savolaista kohti ja sieltä nyt tulee Osman Fation. Ei kuitenkaan, pallo jää elämään boksiin. Hyvin Savolainen pelastaa Unitedin. Belbasir. Räisänen antaa takaisin Belbasirille. Hyvin sieltä katsotaan. Järvelä vapaaksi, mutta ei! Pallo edelleen vapaana, mikä on tuomio. Siitä katsotaan Loiskeelle vapaa potku. Apuja ei tällä hetkellä ole ja viisi Loiske-pelaajaa on Järvelä vastassa. Aapala antaa pallon Räisäselle. Räisänen keskittää laukoon, sieltä kuitenkin tuominen torjuu. Pallo jää elämään Räisänen pallossa. Todella hyvä. Nyt nähdään, pystyykö United käyttämään tämän hyväkseen. Sieltä tuominen ottaa kädellä. Pallo jää elämään. Boksissa edelleen. Loiske lähtee kääntämään. Sieltä purkaa lopulta Lahdenpohja. Vasempaan laitaan. Fation saa vastaansa jälleen kerran Starkin. Pallo menee nyt toiseen laitaan. Kostianen yrittää voittaa, mutta häviää. Pallo tulee Savolaista kohti, mutta Savolainen torjuu. Saa vastaansa Eekin ja Räisäsen. Pallo menee boksiin. Sieltä lopulta laukko ja pallo menee juuri ja juuri ohi maalin. Avausjakso tästä ottelusta on hyvin paljon samaa tarinaa kertonut tässä ottelussa, mutta tulosta ei ole tullut. Mutta nyt sieltä pallo jää elämään. Aitbensonso laukoo sieltä kuitenkin hulkolle. Aitbensonso tuo palloa ylöspäin. Edelleen pallo jatkaa liikettä. Pallo boksiin. Järvelä sieltä Haapala. Belbasir laukoo pallon sisään! Haki Belbasir! Kauden toinen maali! 37 minuuttia pelattu ja Tampere United ottaa kotijohdon! Vastassa lopulta Räisänen ja Aitbensonson. Sulkko antaa alemmas. Rahkola purkaa ja tästä tulee kuin pilkku Eetu Rahkolaan. Osuu pallo hänen käteensä ja torjumaan Ilveskissoja vastaan pilkkua. Mutta nyt katsotaan miten Savolainen pärjää. Ja Savolainen torjuu! Henri Savolainen pitää pintansa ja estää Loiskeen maalintekopaikan. Kuljaa hämärtymään ja Tyynikin valot alkavat enemmän ja enemmän valaistamaan tätä iltaa. Tänä elokuisena aikana pallon polppaan! Roope Kostiaisen pusku tällä kertaa. Räisänen hetkellisesti nostuu saamaan palloa poispäin. Loiske hyökkäys kuitenkin edelleen jatkuu. Sieltä tulee laukaus Savolaista kohti ja Savolainen torjuu. Seppä lähtee tulemaan. Piensuu. Pallo boksissa. Loiske lähtee tulemaan pallo tolppaan ja tilanne edelleen jatkuu. Joutui hieman kurkottamaan. Ja näki, että kuka sieltä kulmaa menee antamaan. Belbasirin kulma lähtee tulemaan. Sieltä Rahkola puskee! Ei onnistu Eetu Rahkola vieläkään! Ja pallo lähtee kulkeutumaan lähemmäs ja lähemmäs juuri tuomisen maalia. Stark keskittää. Siellä on ei onnistu Arttu Haapala! Aivan yksin on Arttu maalin edessä, mutta kyllä tässä on myös näytti hieman paitsioltakin. Kumpikaan päävalmentaja ei ole tekemässä vaihtoehtoja. Tai vaihtoja tällä hetkellä. Pallo boksissa. Sieltä pääsee tulemaan Viinaharju, mutta ei kuitenkaan onnistu yllättämään vielä Henri Savolaista. Ja hienosti United onnistuu kikkailemaan ja pääsee etenemään. Aitbensonso boksin reunassa. Sitten pallo tulee lähemmäs ja sinne menee! Tampere United menee 2-0 johtoon ja Erik Bullock näyttäisi olevan pelaaja, joka viimeisenä koskee palloon. Ja nyt Sääksjärven Loiske joutuu todelliseen testiin! Stark. Aitbensonson lähtee Bullockin kanssa liikkeelle. Bullock katsoo ja siellä on Emerinkki tällä hetkellä sisällä. Nyt on Emerinkkillä tila. Emerinkki laukoo! Nyt onnistuu Emerinkki! 77 minuuttia pelattu! Ja sulkomaalainen tähtemme iskee kauden avausmaalinsa! Toistaiseksi voisimme ottaa pienen tutkielman siitä, miten TPT ja Tampereen palloveikkojen kakkosjoukkue on pelannut. Siellä on 90 minuuttia pelattu ja TPV 2 voitti. Emerikki boksissa. Laukoo sieltä lopulta tuominen torjuu. Emerikki edelleen pallossa. Keskitys tuonne lähemmäs. Todennäköisesti tulee päättymään tuominalla lukemiin. Ja katsoo jo kelloa hieman. Hannula
Ja lopulta sieltä vihellys tulee. Tampere United ottaa 3-0 voiton.